Mun mielestä sellainen moderni työpaikka olisi sellainen aika avoin ja että kaikki istuu yhdessä. Ja... Mä en itse pidä siitä, että sä oot samassa tilassa, samassa huoneessa kaikkien ihmisten kanssa. Just sellainen konttorirottotyöskentely on mielestä ehkä kaikista pahin, mitä voi olla. Että just et ois vaan niin kuin niissä omissa oloissa. Ihmiset kaipaa erilaisia tiloja. Vanhanaikainen työskentelyympäristö on just ehkä sellainen, että on se oma työpiste. Ja... Se ollaan yksin se 2-4. Nää tekee tätä tuolla ja johtajat istuu täällä. Ja... Sua valvotaan koko ajan niin, että sä tuut kellokortilla, tuut tiettyyn kelloaikaan. Et siinä ei ole minkäännäköistä joustoa siinä sun työpäivässä. Mä viihdyn semmoisessa työskentelyympäristössä, missä on tilaa ajatella ja tilaa tehdä, kulkea, mennä. No jos mulla on joku sellainen juttu, että mun pitää oikeasti keskittyä, niin sitten mä tarvitsen jonkun hiljaisen huoneen. Semmoisessa, jos pystyy ihan rauhassa vaikka vähän hakata päätä seinään. Mut... Just ettei tarvi välttämättä niinku itse pelätä koko ajan, että häiritsee jotain muuta. Mä en hirveän hyvin pysty keskittyä sellaisessa, jos mä oon ihan itsekseni, että mieluummin muita ihmisiä, jotka on siinä samassa tilassa mun kanssa. Ryhmätyötä mä haluaisin tehdä semmosessa, no se vähän riippuu ryhmätyöstä, mutta missä on jotenkin luova ilmapiiri. Ja se pitää olla viihtyisä se tila, koska musta tuntuu, että se vaikuttaa tosi paljon siihen luovuuteen ja sellaiseen kanssakäymiseen. Että pitää olla niinku itsellään mukava olo ja mukava olo siinä ympäristössä. Ei niin, että se on ankea ja etenkin jos on ankea työt, niin se ankea ympäristö ankeuttaa lisää. Maailma muuttuu, työympäristö muuttuu, mennään sen mukana. Ei pysytä siinä vanhassa mallissa, että jokainen omaan koppiinsa, vaan että työt liikkuu, työt on siellä, missä sä oot.